tule. Mennään tapa kissaa. Mennään tapa kissaa. Mennään tapa kissaa. Mikä se oli kissa? Kissa oli. Joo, oliko se kissa? Sä oot vähän hämmästynyt. Oliko se kissa? Joo. Oli. Oliko se kissa? Oli. Oli, siellä se istuu. Siellä, mennään ottaa nämejä. Mikä se? Oi, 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 oi. Siinä meni kissa. Siellä se on. Siellä on kissa. Noin. Hyvä poika. Hienosti meni. Kissatesti meni ihan hyvin. Oli hieno kisu. No minne? Sä oot niin söpä. Sä oot niin söpä. Himmulika. Toi tosiaan jo rähisi tälle, niin se, ne kerran nuuski ja sitten se päätteli, että tää ei ole ollenkaan, joo, tää ei ole hänen juttu ollenkaan, tällaiset nuoret typerät koirat, niin nyt kun tää tulee vähänkin lähelle, niin sit se ärähtää jo etukäteen. Joo. Sulla hän ei ole haitannut siis silleen, hän ei provosoitunut ollenkaan. Ei, joo. Ei, sehän se oli ihan hyvä huomata, että se oli vaan silleen, että okei. Okay. Mä en yhtään tiedä, millainen tää on muiden kanssa, mutta siellä niin. Sanoo, että nää ei niinku tuu toimeen keskenään. Se on varmaan just ton takia enemmänkin uskoisin, että se on sen verran vanha ja sen verran sokea, että sille ei ole kivoja. No mikäs kyökaksi? Se on vähän samaa. Hato. Ihan hienosti.